Jakob. Älä soita, hei. No, mikä emaalipaita siinä ei huomannut. No, niin mä nyt en mäkään katsotin. Ai joo.
istumaan vähän sosiaalisesti. Tuosta Lauri Rapalasta tarinaa niin täällä on Lauri Rapalan ensimmäiset veneet ja nämä on niinku tuotu tänne säilöön. Päänäyttelyhän on tuo Päijännetalo, on varmaan asia käynyt siellä ja nämä ei tietysti sovi sinne. No ei sitten joo. Täällä suojassa ja katon alla. Ja, no just joo. Se on huikea tarina tää. Rapala tarina. Ja se hukkui sinne Kalkkisten koskeen, ajoi siihen uittopuomiin. Aha. Ja kävi ikävästi parikymppisenä. Just. Elämä loppui siihen ja Kauko oli niin kuin tulossa siihen yritykseen mukaan. Näistä pojista, Laurin pojista. Niin. Kolmehän niitä sitten loppujen lopuksi oli. Vuosihan oli 62, kun toimittaja ensiksi se lähti siitä, että kun Aleksi Kyyhkysen kangaskaupasta Minneapolista löytyi uistin, joka oli Lauri Rapalan valmistava, ja sellainen MVP löyti sen ja sen jälkeen se iski kalat kiinni ja se halusi tilata 300 uistinta lisää. Ne on edelleen hyviä. Ja sitten se lähetti toimittajan tänne Suomeen tekee jutun tästä Laurista. Vuonna 62. Ja se ei meinu millään sopia sinne Times-lehteen. Ja sitten kuitenkin ne sai yhteyden täältä sen päätoimittajan. Eikö se tule? Päätoimittaja luvattu seuraavassa numerossa. Niin. Ja siinä seuraavassa numerossa on Marilyn Monroen kuolema. Ai jaa. Ja se oli se, ja se on tänä päivänä eniten painettu numero. Ja siinä oli otsikko, että
uistin, jota kala ei voi ohittaa. Ja kun se on, siinä on niin valtava painos, niin kaikki amerikkalaiset kalamiehet halusivat rapala uistin. Siitä se räjähti. Se on se 62 oli se, mikä se repesi. Täällä alkoi valtava tehtaat ja laajennus, kotityöntekijät. Ei työntekijöitä löytynyt mistään, niin naiset teki kotona yhtä vaihetta uistimesta. Niin. Ja se pyynti, katos, sielläkin on se rapala, se tilausmäärä oli, että joutui sitten laittamaan kerran sen taislehteen ilmoituksen, että kaikki loppu, turha kysellä. Ei täällä pystytty valmistamaan. Että se on niin hurja se. Lähtee hyvä alku. Joo, ja onnea. Se on että jos se olisi ollut toisessa numerossa, niin ei se olisi ollutkaan. Joo, se on siellä se. Erikokoinen yhtiö. Ensimmäisiä maitossiiviä. Ai jaa. Joo, toki vaan tuli kangas sitten. Niin. Minkä numero on kenkä sulla? Joo, näin on. Niin, kenkä niin, että tämähän oli justiin, että tämä saatiin molemmat jalat. Niin, kääntää juunis. Joo, se on aina varmasti saman koko. Tämä ei ole insinöörin keksimään, joo, ei voi olla. Tämä on ne... Naulattu kiinni tähän vai mitä? Joo. Kangas naulataan kiinni, niin. Joo. Kiitti hei. Joo, okei. Ja siitä sitten verenlään niin vahvaa pellavallaan sitten. Joo, okei. Joo, minä opetan sitäkin niin ammattikouluun. Hämeen alueen kouluilla. Kaikilla Hämeen alueen kouluilla. On 42 eri rakkaan. 5000. Niin. Oi. Sun paras jollain merran. Tää on nykyisen Hämeenlinnan. Joo. Nyt mä menen huomenna aamulla olen 9 aikaan, niin Viroon. Seuraava tapahtuma on sitten niin laivan kanssa. Laivan kanssa? Missä nää talustat kaikki menee? Joo, kaikki lähtee mukaan. Niin. No näin sanoi jo levittävä. Millä sä tarvitset apuvoimien luettavia varmaankin? No yleensä, mutta ei ole mitään hyötyä sitten alkoon voimassa, koska ne menee eteen. Ainoa se, että niin mulla on täystavaraa. Sitten on peräkärry on tuolla se on tavaraa täys. Joo, mä olin kerran, niin oli kun Suomi on puheenjohtaja maana, mähän tein niin 3 trapulaa.
Pidekas näin niin kuin takat, kun oltiin. Ja noitit kuitenkin ton tyyppinen rahaa. No sehän on ihan rahaa, se on jopa... Näin päin menne on, kun rahataan. Niin. Alapuolella on niin kaveri, tohon piksellä oli yllyltään, niin katteli ja... sitten niin kotiin käsky. Vaan ihan kurjuna. Tarvetta on, että... Minä en ole koskaan sitä tullut ajatelleeksi, kun katselin vaan, että täytyy uittaa mutta... Joo, näin on, siellä on jo siirretty. Konttipöylä. Tappeleen aikana, niin sieltä tehtiin. Sieltä tehdään, että se on täällä. Se on sieltä. Tällainen.
Täällä on niin paljon nähty. Niin on. Tämä on vanha talo. Tämä on tosi vanha talo. Kehin puu siinä. Sitten niin kuin, kun on oikein nyt tiedä, kun en ole sitä aikaa elänyt, mutta täällä kuuluu vaan, että se lankaa kehittiin sitten, että se pellava lankaa. Aha. Joo, me sanoin, että lankaa se liittyy muutamaan. Niin, mä saan peliä, että niin. Silloin vanhin kehä on 1777 tuossa sitten siellä toi peräkamarin puolella, vanhin esine, missä mulla on vuosiluku. Joo, joo. No niin, on siirretty tuossa kylässä sitten, kun tämä on jaettu rettinä vanha kantotila sitten kahteen osaan pirttinä ja tupalaa. Pirttinä saa 3 pirttiä ja tupalla saa 3 tupaa sitten. No niin, joo. Siitä on niin tupala. Joo. Joo. No niin, joo. Talo, joka on vedetty poikki sillä
se on jaettu kahdelle veljekselle. Tasa jaettu. Joo, ollut tasa jaettu. Joo, aika outo temppu, kyllä. Ei päässyt oikein sopimukseen, no, kun siihen jää. Poikkisen ja toinen vei toisestaan veksi. No, se sitten yli. 67 vuonna. 67.